Ollaan lähes kattoo delfiineitä. Hypätään kuuelta jonkun veneen kyytiin ja lähdetään kattoo, jos me löydettäis delfiineitä. Tää paikka on kuuluisa niistä. Siis ihan crazy. Siis jätti delfiinei niinku vaan tulee siihen niin kyylään ja puhuu sulle ja on ihan niinku paniikki, se hyökkää sinne meidän kimppuun. Pelottavaakin välillä. Ne ui meidän alla ja vieressä ja päällä. Ja... sitä aamupalalle! Kertellaan vettä. Joo. Aamiaisteetä. Jei. Chai. Chai. Morning chai. Aamuteet. Tää riisipannari. Tum, tum. Afrikan tähti. Yeah. This is the start of the game. This is where we start. Arusha. Okay. Gushia funda kupanya haya. Yeah, five. Okay. Pikku veeri. Yeah. Yeah, you can. Se olisi pyykkipäivä tänään. Ensimmäistä kertaa oikeesti, no Intian jälkeen siellä vähän nyrkki pyykättiin, mutta nyt kun pyykätään kunnolla nyrkällä. Nee. Kylän yhteisellä kokoontumispaikalla. Niin vissiin, se on siellä se. Se on semmoinen sosiaalinen juttu. Kuunnellaan radioa ja pestää pyykkiä. Mm. On pyykit puhtaina ja kuivumassa. Niin, ehkä 15 litraa vettä kaikille näille pyykeille. Se on aika vähän. No niin, nyt on urakka menossa. Mitä te kuoritte? Kuoritaan
näyttää tämmösiä jotain juureksia. Mä en tiedä mikä juures tää on, mutta tässä tulee meidän lounas tänään. On kuvassa näitä juureksia ja sitten kalaa ja kookosta.